Inko. Ohjelmatoimisto Tähtikuvista, KB Virtanen, terve. Terve. Mä kuuntelin ton sun lähettämäs demoja. Siinä saattaisi olla aineista. Ihan tosi. Sen perusteellahan ei vielä voi sanoa mitään, mutta onko sulla enemmänkin biisejä? On vaikka kuinka. Mä tapaisin sut mielelläni, jos vaan sopii. Joo, totta kai. Ihan koska vaan. Mulla on aika kiire aikataulu, mutta pääsisit sä jo tänä iltana. Vaikka 8:00. Joo, mä tuun. Selvä. Nähdään.